Kertojen ääni podcastissa sukellamme kirjallisuuden ja kirjoittamisen nurjalle puolelle. Tämä podcast on osa Aalho Mediaa ja minä olen Jukka Aalho. Millaista resonanssia on tietokirjan ja samasta aiheesta tehdyn romaanin välillä? keskustelemme tutkijakirjailija Jenny Kangasvuon kanssa hänen tietokirjastaan bi- ja panseksuaalisuus ja romaanistaan Hiukset takussa, joka käsittelee muun mm. muassa polyamoria ja monisuhteisuutta. Millaista on kirjoittaa kaunoja ja tietoa samasta aiheesta? Lisääkö tieto tuskaa? Millainen on tekijän rooli? Tänään vieraana tutkija kirjailija Jenny Kangasvuo. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja lähdetään liikkeelle siitä. Maalataan kuvaa Jenny kangasvasta kirjoittavasta kahta erilaista genreä, tietoa ja kaunoa. Niin näyttääkö se ulkoa päin jotenkin erilaiselta? Kyllä, hyvinkin näyttää. Että se, kun kirjoittaa tietoa, niin se näyttää semmoiselta epämääräiseltä kasalta erilaisia kirjoja ja lähteitä. Ja jos miettii sitä äänimaailmaa, niin se on semmoista lähdekirjallisuuden sivujen selaamista ja sitten välillä täyttä hiljaisuutta, kun niitä luetaan ja sitten muutamia lauseita näpytellään, kuuluu semmoista näpä, näpytystä ja sitten on taas ähinää ja puhinaa ja tuskasta muminaa, kun se tietoteksti sinne näytölle lopulta ilmestyy. Ja sitten kaunoteksti on semmoinen, kaunokirjallisen kirjoittaminen on semmoista, että jos kirjoitetaan sitä ensimmäistä versiota, niin se on semmoista erittäin miellyttävää, mukavaa musiikki soi ja tee tuoksuu ja näppäimistö laulaa ja välillä saattaa tulla pitkiä taukoja, mutta sitten kuitenkin tekstiä syntyy ja on mukavaa. Mutta sitten kun pitää ruveta editoimaan, niin sitten näiden molempien sekä tieto- että kaunotekstin työ, työstäminen ja tuottaminen näyttää varmaan aika samalta, että sitten ollaan siellä pilk pilkkuja jonossa syynäämässä ja muuta sellaista. Joo. Tunnelma on erilainen. Ja, ja me olemme nyt saaneet nähdä ää, tota sneak peeking Jenny Kangasvon kirjoittajan huoneessa. No määritellään nyt kuitenkin se, että kuka on Jenny Kangasvu. No mä olen oululaistunut kulttuuriantropologi, kirjailija ja tutkija, myös äh, kriitikko. Ää, mä oon tuolta Oulun yliopistosta valmistunut tohtoriksi 2014. Mä tutkin suomalaista biseksuaalisuutta. Tein sekä haastatteluja että kävin läpi erittäin laajan media-aineiston, sanotaan liiankin laajan, että, että tuota, ohjaaja tuli sitä mieltä, että voisiko, tuo lehtien, vanhojen lehtien selaamisen jo lopettaa. Ja sitten mä oon tosiaan kirjoittanut kaksi romaania. Mun esikoinen tuli 2012 ja se oli fantasiaromaani. Ja nyt tämä toinen, Hiukset takussa, on realistinen Oulun sijoittuva romaani. Ja sen lisäksi mä oon kirjoittanut parisen kymmentä novellia, pääasiassa fantasia, skifiä ja muuta spefiä, jota on julkaistu lehdissä ja, ja tota, antologioissa. Ja voin mainostaa, että minulta tulee se novellikokoelma sitten seuraavana ensi keväänä. Eli, eli realismi polun, tämmöisen piipahduksen jälkeen palaan jälleen fantasiaan. mahtavaa. Ja, ja tänään aiheena on tosiaan juuri tämä Kaunokirjallisuuden ja tietokirjallisuuden ja, ja tämän tematiikan biseksuaalista puhutaan. Biapan seksuaalisuus on tietokirjan nimi, hiukset takussa on kaunokirjan nimi. Ja, ja taustalla on sitten myös akateemista tutkimusta ikään kuin tai tämän saman aihepiirin ympärillä. Ja, ja yritetään nyt ottaa selvää siitä, että no miten se vaikuttaa siihen kirjoitusprosessiin kaikkeen siihen, että kun on – monta eri genreä, ikään kuin oletettavasti hiukan erilaisia tavoitteita, mutta silti kuin jotakin yhteistä siellä. Mm, niin, no, kiinnostaisi ku kuulla hiukan enemmän näistä teoksista, ikään kuin sinun näkökulmasta siitä, että otetaan vaikka hiukset takuussa teoksesta, mm. että minkälainen sen syntyhistoria on, minkälaiseen tarpeeseen se syntyi. No minä kirjoitin itse asiassa Hiukset takuussa romaania ja tätä Biapan seksuaalistietokirjaa paljolti samaan aikaan. Et se Hiukset ehkä syntyi semmoiseen tarpeeseen, että kun mä sitä tietokirjaa kirjoittamaan, ja se tietokirja siinä on tämmöisiä omakohtaisia pätkiä, mitkä on hyvin tietysti kirjoitettu siihen muotoon, mutta sitten tavallaan biseksuaalisuudessa ja panseksuaalisuudessa ja myös monisuhteisuudessa on semmoisia asioita, mitä tietotekstissä oikein ei voi käsitellä tai ainakaan kulttuuriantropologina ei voi käsitellä. Eli semmoista niin tunnemaailmaa ja tilanteita ja sosiaalisia suhteita, jotka tavallaan mulle kulttuuriantropologina on vähän tavoittamattomissa, koska mä pyrin katsomaan sitä kulttuurista kokonaisuutta. Et jos mä olisin psykologi, niin ehkä ne tunne, tunnemaailman jutut olisi sitten helpommin saatavissa myös tietotekstiin. Mutta jäi semmoinen tunne, että mä en saa ihan, ihan kaikkea sanottua sillä tietotekstin tietotekstin keinoin ja sitten mä niin kun, mulla tuli jotenkin semmoinen tarve kirjoittaa kaunokirjallisuutta samasta aiheesta. Että se oli ehkä, voisi sanoa, että se oli hyvinkin selkeästi semmoinen sivuprojekti sen tietokirjan rinnalla. Myös sen takia, että mä sain kustannussoppariin niin myös apurahoja siihen tietokirjaan, mutta, mutta romaaniin en – se oli ehkä semmoisia ajatuksia ja, tunteita ja muita semmoisia juonen versoja, joita sinne tietokirjassa ei voinut toteuttaa, niin ne sai sitten sen romaanin muodon. Ja kirjana sitten Hiukset takussa tosiaan kertoo oululaisesta ikään kuin suhteiden joukosta tai ihmisten suhteesta hyvin, hyvin monipolvisista ja ikään kuin ainakin voisin kuvitella, että ehkä sanotaanko vaikka suurelle yleisölle hiukan tuntemattomemmista ikään kuin e parisuhteiden tai monisuhteiden muodoista. Joo, kyllä. Joo, no voi sanoa, että ö, on saanut nyt jälkikäteen, kun kirja on ilmestynyt, niin vähän niin kuin, ö, no voisi sanoa kritiikkiäkin siitä, että mä olen sinne tunkenut kaikki mahdolliset eri muodot vähän ehkä oppikirjamaisesti, että siellä on polyamoriaa ja voimia suhteita ja kolmiosuhteita ja, ja on, on siellä, on, oliko siellä pettämistäkin, en muista ihan tarkkaa. Mutta joka tapauksessa aika sille formaalistikin katsoin, että ne no on niin kaikkia näitä muotoja pitää käsitellä, että, että tota, Kyllä mä tunnistan siinä omassa kirjoitusprosessissani myös sen, että mä olen halunnut sijoittaa siihen romaaniin niin kuin jotenkin erityyppisiä suhteita ja erityyppisiä identiteettejä vähän niin kuin esimerkiksi myös. No sitten kun sitä peilaa siihen tietokirjaan bi- ja panseksuaalisuus, joka kuitenkin on y yleistajainen tietokirja siinä mielessä, että siellä olet kuitenkin hahmona tai, tai äänenä olet. Sinä hyvin vahvasti kerrot omasta Joo. historiasta, omasta kokemuksesta, että ei, ei sinällään ole tai me, tietokirjallisuus on hankala termi, jotenkin minä ajattelen sitä non-fiktia, joka vastaa hyvin sitä, että se, ei, se on ikään kuin totta, mutta se ei ole ikään kuin pelkkää informaatiota tai tieto. Mm. M mutta tämä tietokirja bi- ja panseksuaalisuus, mm. niin, niin minkälaisen universumin se sitten kattaa? No se tietokirja bi- ja panseksuaalisuus kattaa Suomen vuodesta 1971 vuoteen, varmaan 2002, voin varmaan sanoa 2022, kun se ilmestyi. Eli se, että mä tosiaan tein väitöskirjan Viia seksuaalisuudesta ja mä käytin sitä samaa aineistoa siinä tietokirjassa, mutta tein sitten myös uusia haastatteluja. Eli se on selkeästi semmoinen suomalaista kulttuuria tarkasteleva. Ja se, että mä olen siinä henkilönä tavallaan kertojana, että siinä tavallaan voisi kuvata sitä niin, että siinä on eri lukuja, jos on eri teemat. Ja sitten luvut aina alkaa semmoisella omakohtaisella muistolla tai kertomuksella. Niin tavallaan se omakohtaisuus siinä tietokirjassa on on, niin kuin se on väline. Eli mä halusin niin kuin tuoda bi- ja panseksuaalisuuden jotenkin lähemmäksi sellaista lukia, joka ei niistä tiedä. Ja se, että se oma omakohtaisuus on nykyisin tavallaan tietokirjallisuudessa ihan selkeästi myöskin semmoinen trendi. Eli, eli kun kirja, tietokirjailija itsensä laittaa siihen teokseensa, niin se niin kuin on heti jollain tavalla kiinnostavampi. Ja se, että koska mä itse olen biseksuaali, niin se tuntuu aika luontevaltakin niin kuin, ö, käsitellä, että no niin, nyt on luku, joka käsittelee vaikka biseksuaalisen identiteetin muodostumista, missä mulla on siis todellakin oma tutkimus siihen takana, ja sitten mä teen siihen intron, että no niin, no miltä musta tuntui, tai joku, että mi miten suomalainen seksuaalipolitiikka tai seksuaalivähemmistöpolitiikka on pyörinyt vuosikymmenten myötä, niin kertoa sitten itse vaikka omia muistoja niistä asioista. Et mä niin näen, että yleistä, jos tietokirjallisuudessa omakohtaisuus herättää kiinnostusta, mutta sitten se myöskin antaa semmoista rytmiä ja taukoa siihen tekstiin, että et jos siinä on, on, voi olla puiseviakin juttuja, jotakin Suomen lainsäädännön kehitystä, niin sitten kun siellä on joku semmoinen, että no muistan minäkin, minäkin kerron tässä nyt jonkun muiston, niin se on lukijalle miellyttävämpää. Eli tavallaan se, se minun hahmo siinä tietokirjassa on semmoinen Voisi sanoa, että se on hahmo, joka pitää lukia kädestä ja vie sitten tavallaan siihen bi seksuaalisuuteen teemana niin kuin enemmän sisään, näin sen itse mielellä. Kyllähän monesti, niin kun tietokirjaan tartutaan tai tämmöisen yleistäisen tietokirjan, niin sitten ei välttämättä lukija tiedä siitä aiheesta niinkään paljon ja, ja melkein mihin tahansa tietokirjaan se sopii, mutta jotenkin itsellä tuli mieleen juuri tämä bi- ja kun, kun, sitä luki ja, ja, luki molempia teoksia, niin huomasi sitten sen kuitenkin sen, kuin sen, kuin sen oman tietämyksen rajat mm. siinä mielessä, että aika paljon omat ajatukset perusti jonkinlaisiin ennakkoluuloihin tai mm. niin hyvin eh, äh, kuvitelmiin. Mm. Niin, niin, sellainen kysymys tulee mieleen sitten ikään kuin, että no puhutaan niistä tavoitteista. Mm. oliko minkälaisia tavoitteita ikään kuin vaikka sille tietokirjataan näille molemmille, että oliko semmoista ikään kuin representaatiota, tiedon tarpeen lisäämistä tai esikuvan antamista jollekin, joka näitä asioita mietti, minkälaisia tavoitteita siellä on? No kyllä mä sanoisin, että molemmille teoksille yksi tavoite on se näkyvyyden representaation lisääminen. Että se, että biopanseksuaalisuuskirjan kohdalla täytyy niin alleviivata, että kaikki biopanseksuaalithan ei ole monisuhteisia. Että et niinku en edes esittää niinku niinku esittää mitään lukemia mistään, mutta Hiukset takussa pyörii sen monisuhteisuuden ympärillä. Mutta se, että halusin molemmissa tavalla esitellä niitä ilmiöitä, mutta sitten mahdollisesti eri yleisöille. Eli musta on täysin, täysin niinku mahdollista ja todennäköistäkin, että ne on eri ihmiset, jotka niitä kirjoja lukee. Ja sitten se, että kyllähän niinku Hiukset takussa on semmoinen, että siellä... Siis mä olen pyrkinyt myös viihdyttämään lukijaa, että, että mä, mä olen tehnyt sen yhden tietokirjan, se valistaa ja sitten romaanissa saa olla niinku käsittämättömiä käänteitä ja sekoiluja ja huumoria ja tämmöistä, mistä lukija voi niinku miettiä, että mitä ihmettä täällä niinku tapahtuu ja, ja jännitteitä ja romansseja ja semmoista, et se, että... Et se jää sitten lukijan päätettäväksi, että onnistuuko se viihdyttäminen, mutta se, että sen romaanin kohdalla se valistavuus ei voi olla ainoa, ainoa niin syy. Muuten kannattaa kirjoittaa pelkästään se tietokirja. Ja, ja siinä kun luin näitä kirjoja ja, ja sitä sitä kaunokirjaa, mm. niin huomasin ajattelevani sitä ikään kuin tätä, mm, sanotaanko sitä vaikka miinakentäksi tai niin navigoitavaksi alueeksi siinä, mm. että no miten tasapainollaan semmoisen tietyn jännitteen ehkä kärjistämisen, mm. mutta toisaalta myös sitten semmoisen representaation vaatimusten tai to toivomusten kanssa. Ni niin miltä se näytti kirjoittajan näkökulmasta sitten se, se prosessi siitä, että mitä niitä hahmoja voi laittaa vaikka tekemään tai mitä siellä voi tapahtua tai muuta tällaista, miltä se tuntui kirjailijan näkökulmasta? No ehkä siinä vaiheessa, kun mä kirjoitin sitä, niin mä en miettinyt näitä asioita, että mä vaan hihittelin itsekseni, että mitä seuraavaksi nyt tapahtuu ja, ja mitä se koiluja niin seuraa. Mutta sitten, ja mikä on sitten seurannut siihen, että mä oon saanut esimerkiksi palautetta, että nämä tämän romaanin monisuhteiset heteromiehet ovat aika karikatyyrimäisiä. Ja mä Pyydän tässä virallisesti anteeksi kaikilta monisuhteisilta heteromiehiltä, että olen kirjoittanut tähän semmoisia karikatyyrejä. Mutta tavallaan, että kun et ku mä oon tehnyt sen tietokirjan, missä mä joudun olemaan sille faktalle tosi uskollinen, jopa siinä määrin, että kun mä kirjoitin niitä omakohtaisia tekstejä sinne bi, siihen tietokirjaan, niin mä joudun tarkistamaan niitä. Et siellä on muun muassa pari semmoista lapsuusmuistoa josta mä joudun todellakin tarkistamaan, että milloin esimerkiksi eräs TV-ohjelma on tullut Suomen televisiosta. Että muistanko mä nyt oikein, että minkä ikäinen mä oon ollut. Oliko se kesällä vai oliko se talvella. Niin fiktiossa se ihanous on just se, että sitä ei tarvitse tarkistaa. Ja tavallaan se, se oli itselle aika tärkeää, että mä sain säilyttää faktan, faktan, anteeksi, sen äh, romaanin kirjoittamisen sen, että mä en oo sidoksissa faktoihin, vaan mä saan kirjoittaa sitä tarinan kautta. Ja sittenhän siellä on semmoisia, niin sanotusti virheitä, että siellä on esimerkiksi ää, yksi kohtaus on täällä Uleobori ää, Psychedelic ää, fes, Music Festival, mä en muista sitä oikeaa formaattia, ja se sijoittuu siinä kirjassa muistaakseni eloku, elokuulle. Ja oikeastihan se pidetään heinäkuussa. Ja mä olin silleen, että aivan sama, tässä kirjassa sen tarvitaan nyt, että se on niin kuin tässä elokuussa. Ja mua ei kiinnosta se, että mit, mit, miss, missä, mihin tota kuukauteen se sijoittuu. Ja samalla tavalla mä ehkä suhtauduin myöskin siihen just tähän representaatioon ja siihen, että miten voi kirjoittaa eri suhteista ja näin, että koska mä jouduin olemaan niin tarkka sen tietokirjan kohdalla sekä faktoista että jotenkin siitä totuudellisuudesta, että mun oli jotenkin pakko antaa itselleni lupaa kirjoittaa ihan mitä mua huvittaa, miettimättä vaikka just representaatiota, koska muuten se teksti olisi jäänyt tekemättä. Ja tavallaan, että ehkä mulla se äh, voikin sanoa semmoiselle ihmiselle, joka tota, ehkä miettii, että onko tässä nyt representoitu monisuhteisia ihmisiä oikealla tavalla tässä romaanissa, niin, niin sitten suosittelen, että luepa se tietokirja, että siellä on nyt sitten sit, sit sitä oikeanlaista representaatiota kun näitä käsittääkseni kuitenkin samaan aikaan tehtiin Joo. näitä kaunokirjaa ja, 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 tietokirjaa, niin Näkisitkö, että niistä olisi tullut jotenkin erilaiset, jos olisit ottanut vaikka toisen ensin käsittelyn tai vaikka mm. kirjoittanut vain toisen, vain kaunokirjan tai vain tietokirjan? Että onko niissä jonkinlaista sellaista resonanssia tai kaikua mm. toisiinsa? On ehdottomasti. Mä sanoisin, että ehkä se resonanssi näkyy enemmän siinä romaanissa. Että se, että kun sä oot lukenut molemmat, niin sä ehkä huomasitkin, että siellä oli esimerkiksi biinaisten nice kokemuksia, mitä mä olin kirjoittanut sinne dialogiin. Mitkä on sen tyyppisiä kokemuksia, mitä mulla tuli haastatteluissa, mitä mulla itsellänikin on ollut. Et jopa sillä tavalla, että ne peilaa suoraankin toisiaan. Mutta sitten tavallaan niin ku, mä en usko, että se romaani niinkään vaikutti siihen tietokirjaan. Että se, että et roma niin ku, romaani on silleen, se on niin ku, kaunokirjallinen kokonaisuus ja se toimii sen kaunokirjallisuuden ehdoilla. Mutta tietokirjan täytyy toi, toimia aina jotenkin sen totuuden ja tiedon ehdoilla. Että tavallaan se, että romaani olisi vaikuttanut siihen, niin se jotenkin, no se olisi ehkä vääristänyt sitä, sitä ehkä. Mutta sitten mä luulen, että tietokirja olisi varmaan ollut samanlainenkin ilman tätä romaania – koska se jollain tavalla se noudattaa sitä mun paikkarinkin rakennetta, mutta romaani ihan varmasti olisi ollut erilainen, jos mä en olisi kirjoittanut samaan aikaan sitä, sitä tota tietokirjaa. Voi jopa olla, että mä en olisi kirjoittanut koko romaania, ellei mä olisi kirjoittanut sitä Viapan seksuustietokirjaa samalla. Nyt kun jonkin aikaa on kulunut siitä julkaisusta, mm. niin, niin mitä sieltä on jäänyt ikään kuin päähän pyörimään tai semmoisia niin oivalluksia, mitä sen on tullut. Vaikka, vaikka se tietokirjallisuus, okay. totta kai pitkä tutkimushistoria takana, että löytyykö sieltä enää uutta, löytyykö enää uusia näkökulmia, mutta kuitenkin aika kuluu, yhteiskuntakin jonkin verran muuttuu, niin, niin onko siellä ikään kuin nyt kun katsoo taaksepäin, niin, tai vaikka tästä päivästä taaksepäin, niin jonkinlaisia oivalluksia siellä tietokirjassa tai sen prosessin myötä tullut näistä teemoista? No tämä on tosi ikävä sanoa, mutta se, että ehkä yksi oivallus on semmoinen pessimismikin. Että se, että mä oon alkanut tehdä graduopiseksuaalisuudesta syksyllä 98, eli siitä on todellakin 25 vuotta. Mä oon silloin ollut 23 itse, niin mulla on ollut silloin semmoinen uskomaton jotenkin optimismi siitä, että tietoa kun lisääntyy, niin ihmisten asenteet muuttuu ja Ma Maailma paranee koko ajan. Ja tässä kun mä oon sille karvan verran alle 50, niin sit mä niin uusia asteluja tehdessä huomasin, että et, et ne mua sukupolvea nuoremmat bi- ja panseksuaalit kokee niitä samoja epävarmuuden ja näkymättömyyden tunteita, mitä minä. Ja kohtaa samoja ennakkoluuloja. Niin tavallaan, että ehkä se ikävä oivallus on se, että vaikka meillä yhteiskunta on muuttunut ja lainsäädäntö on muuttunut, mikä on tosi niin kuin mahtavaa, että, että on muutoksia, mutta sitten tavallaan se semmoinen, joku yleinen mielikuva seksuaalisuudesta on edelleen aika tunkkainen. Niin kuin säkin sanoit tuossa ihan haastattelualussa, että hähmänen, niin musta se ehkä kuvaa tosi hyvin sitä. Ja sitten vaikka mä nyt olen kirjoittanut tavallaan bi- ja ja monisuhteisuudesta nyt niin kuin kaksi kirjaa tässä, niin mä oon paljon pessimistisempi niiden vaikutusmahdollisuudesta kuin mitä olin aikaisemmin. Että jos mä niin kuin mietin jotain semmoista kaksi vitosta itteä, niin mä olisin silleen, että no niin nyt niin kuin taivaat räjähtää ja kaikki, niin kuin, kaikki, suomalaiset lukee nämä ja kaikki suomalaiset on nyt tämän jälkeen valistuneita bi- ja panseksuaalisuudesta ja monisuhteellisuudesta ja nyt on vähän semmoinen kyyninen, että no olen tehnyt oman osani näkyvyyden lisäämiseksi ja katsotaan mihin se riittää. Hmm. No, no, sitten sen kaunokirjan osalta vaikka siinä keskustelussa, mikä on hmm. tullut sen jälkeen tai lukijapalautteessa tai kommenteissa, mitä olet saanut siitä, hmm. niin, niin minkälaista se on ollut? Onko sieltä tullut jotakin oivalluksia tai ikään kuin uusia näkökulmia tai sitten niitä vanhoja näkökulmia taas tämä sama asia hmm. ikään kuin siinä kaunokirjan palautteen myötä? Hmm. No ehkä se... No, siitä ei ole ilmestynyt kuin yksi, mutta kri kritiikkejähän tulee ylipäätään valittaa vähän nykyään. Mutta mulle on yllättävän paljon ihmiset laittaneet uh, henkilökohtaisesti viestiä, erityisesti niin kuin Instagramissa tai Instagramin siinä viestiboksissa. Ja ne, jotka on ottanut yhteyttä on mun monesti sellaisia, jotka on itse polyamorisia tai monisuhteisissa uh, kuvioissa, niin se palaute on ollut – ollut sitten niin kuin kiittävää semmoista, että on, olen tullut nähdyksi, että just tämmöstähän se on, ei jotenkin siis semmoista positiivista, mutta toki mä oon hyvin tietoinen siitä, että positiivinen palaute tulee mulle suoraan, ja sitten jossakin muualla ehkä jupistaan siitä, siitä, että onko tässä nyt jotakin pielessä. Mutta tota, mitä tulee oivalluksiin, niin yksi semmoinen itselle henkilökohtaisesti ja niin kuin kirjallisessa mielessä tärkein oivallus on se, että mä oon kuitenkin sydämeltäni spefi- ja fantasiakirjoittaja. Että se, että toi oli hirveän kiva kirjoittaa ja erityisen ihana oli se, että mä sijoitin sen Ouluun ja kirjoitin sen monet no, tota dialogit vahvallakin Oulun murteella. Ja sain ripotella sinne ollaisia paikkoja ja tapahtumia ja tämmöistä. Mutta se, että se mun jotenkin se semmoinen intohimo kirjoittamiseen on kuitenkin siellä Fantasian ja Spefin puolella. Että et tota, voi olla, että ilman tota tietokirjaa rinnalla, niin olisi voinut olla ehkä puuduttavaakin kirjoittaa realistinen kirja loppuun asti. Mutta nyt kun se oli semmoisena varaventtiilinä sen tietokirjan rinnalla, niin se, se niin jotenkin tuki, tuki sitä kirjoittamista. Mutta että seuraavaksi mä kyllä taas palaan fantasian ääreen ja fantasian tai spefin ääreen. Mm. No, miten sitten niissä aiemmissa tai tulevissakin spefi kirjoituksissa, mm. novelleissa tai pitemmissäkin jutuissa, niin näkyykö siellä näitä samoja teemoja seksuaalisuudesta, biseksuaalisuudesta, seksuaalisuuden eri muodoista? Kyllä, ehdottomasti, että se, että sukupuoli ja seksuaali ja ruumiillisuus on, on semmoisia mulle tärkeitä teemoja myös spefin ja fantasian puolella. Että se, että mulla on esimerkiksi no, novelleja, missä on niin kuin samaa sukupuolta olevia pariskuntia, ja sitten toisaalta tämmöisiä niin ruumiin muuntumisen teemoja, semmoisia, jotka ehkä niin kuin pohtii sitä semmoista meidän sukupuolta laajemmin, että millaisissa tilanteissa meidän sukupuoli voi niin kuin muuntua tai tulla tulkituksi toisin. Ja sitten tosiaan niin seksuaalisuuden puolella se, että, että minne se seksuaalisuus niin venyy, että mitä se niin tarkoittaa olla seksuaalinen ihmisenä, mitä, on se, mitä tarkoittaa olla seksuaalisuus, seksuaalinen vaikka avaruusolentona tai, tai kansanperinteen ole, suomalaisen kansanperinteen olentona tai tällä tavalla. Että kyllä ne on semmoisia teemoja, mitkä on, on mulle tärkeitä myös siellä Fantsun ja Spefin puolella. Niin, jotenkin tuntuu... Tällainen mielikuva nousee mieleen ikään kuin siitä, että, että jonkun spefin kautta voi olla ikään kuin helpompi, jos ei kirjoittaa, mutta ainakin ehkä käsitellä vaikka lukijanakin niitä mm. ikään kuin semmoisen tietyn metaforan kautta siinä, että mitä seksuaalisuus on, mikä on tuota, kehon ja seksuaalisuuden suhde mm. ja tällaisia. Kun taas sitten huomasin tästä realistisessa mm. kirja, kirja, kirjan lukiessa, niin ikään kuin, että se oli aika lähellä kuitenkin sitten siinä. Ja, ja varsinkin, kun se tapahtui Oulussa. Joo, kyllä. Niin, niin sitten oli, se tuli vielä lähemmäs siitä, että okei. Okay. Ja sitten, kun siinä oli, oli ikään kuin tällainen äh, kavalkaadi tosiaan mm. niitä erilaisia, niin sitten huomasin ajattelevani sitten, että, että, että minun olisi ehkä helpompi lukea tätä, jos mä vaikka Helsinkiin tai mieluusti vielä Suomen no. ulkopuolelle. Okay. Että sitten no. minä olisin ajatellut, en tiedä, onko se hyvä asia tai huono asia, mutta olisin ajatellut, että, jaa, että tällaista elämää tuolla on. Joo. Eikä niinkään, että kun katson ovesta ulos, niin tuolla vieressä talossa tätä. Elämää. Kyllä. No oli se, se, että mä kirjoitin sen niin selkeästi Ouluun, niin olihan se myöskin semmoinen vähän niin kuin kommentti siihen, että, että monisuhteisia ja biseksuaalisia ja panseksuaalisia ihmisiä on muitakin kuin Helsingin Kalliossa tai Berliinissä. Että tavallaan niin kuin se tosi selkeä paikallisuus, niin se oli myöskin semmoista kotiinpäin vetämistä, että hei, että kaikki tämmöinen jotenkin sukupuolen seksuaalisuuden normien rikkominen ei tapahdu tuolla kaukana, vaan sitä tapahtuu ihan niin kuin täällä meillä. Ja sitten se, että noi päähenkilöthän on, nehän on keski-ikäisiä, että siellä niin kuin mietitään jotakin bonuslapsia ja lasten hankintaa ja ja asuntolainoja ja muita, niin myös se, että ollaan keski Oulussa, niin oli mulle semmoinen tärkeä lähtökohta, koska mun mielestä monisuhteisuudestakin kirjoitetaan usein sille, että ollaan nuoria opiskelijoita Helsingissä. Ja en mä niin pystyisi kirjoittaa sinne, koska mä en ole nuori opiskelija Helsingissä ja mä en ole koskaan asunut jossain etelän kaupungeissa niin pitkään, että mä pystyisin niitä kuvaamaan. Mutta se, että mä olisin voinut kirjoittaa sen myös tämmöiseen kuvitteelliseen pohjoiseen kaupunkiin. Mutta se, että mä niin kuin halusin jotenkin kirjoittaa Oulun siihen eräänlaiseksi päähenkilöksi, että että siellä ollaan oikeasti välillä kakeetsulla ja välillä rajakylässä ja kajoharjussa ja raksilassa ja näin. Niin, niin sitten siihen tulee semmoista mehevyyttä, kun tietää nämä kaikki punavuoret ja kalliot ja linnat vaikka ei edes tiedä, missä ne sijaitsee. Mm, niin mm. Nyt saa sitten eteläläiset lukijat ihmetellä, että missä on rajakylä, missä on tuira. <coughs> <tietysti. tos> <tietysti> <coughs> jo, jo, voisin kuvitella, että se, et, tai, et minulle se oli kuitenkin sitten... Tai no okei, okay, tällainen tilanne, että kun stereotyyppisesti suomalainen mieshenkilö vaikka mm. lähtee Etelän lomalle mm. ja näkee siellä, tutustuu niin kuin, tai törmää vaikka seksuaalisuuden eri muotoihin, niin siellä ollaankin sitten hyvin, tai ehkä jollakin tapaa avoimempia ja hyväksyvämpiä, mm. että no tällaista täällä suuressa maailmassa on tämä mm. elämä, että onpas tämä kivaa. Sitten kun mennään kotiin, niin sitten se tulee ehkä enemmänkin uhka tai joku semmoinen niin tavallisuuden normaaliuden kyllä. uhka. Mm. kyllä. Mutta jännähän on se, että kun Oulu kuitenkin on Pohjois-Suomessa iso kaupunki ja po niinku myös Pohjois-Skandinaaviassa, niin tiedämme, niin onhan tämä ollut myöskin esimerkiksi semmoinen äh, seksuaalivähemmistöön niinku, just se iso kaupunki, minne tullaan jossakin Jällivaarasta asti setantansseihin tai, tai Taivalkoskelta tai, äh, tai Nivalasta, et, et, johonkin homobaariin ja näin. Et se, että se... Oulun periferisyys on myöskin suhteessa siihen Helsinkiin tai Berliiniin ja sitten meidän periferiat sitten on siellä ympäröskunnissa ja vaikka Pohjois-Ruotsissa, jossa sitten tullaan tänne ihmettelemään tätä suuren kaupungin menoa. No toinen kysymys, jota huomasin ajattelevan, molempia kirjoja lukiessani ja myös miettiessani sitä akateemista tutkimusta mm. on ikään kuin se... Eh, eh, se, niin kuin vähän puhuttiinkin, ikään niin kuin Jenny Kangasua, hahmona tai kokijana mm, ja ne omat kokemukset. Niin, niin siitä kiinnostaisi kuulla, ikään kuin, että no, oliko siinä kirjoittajana jompikumpi helpompi tai vaikeampi, tai miltä se tuntui tuoda vaikka sinne tietokirjallisuuteen semmoisia hyvin tarinallisia omakohtaisia mm. – totuuksia tai siis tosia tarinoita versus mm. sitten, voisi ajatella, että no kaunokirjassa jotenkin avaa itsensä ikään kuin syvimmät olemukset, mutta silti ne on, se on fiktiota. Niin, niin, niin se oman tekijön tai sen niin oman hahmon mm. näkyvyys näissä, niin, niin minkälaisia teemoja tai ja ajatuksia siellä on? Mm. No ensinnäkin, että se, että toi Jokset takussa, niin siis enhän mä siinä avaa omia tuntemuksia. Että kyllä siellä on niin semmoisia tunteita ja ajatuksia, mitä mä niin kuin olen kokenut, jotka on lähellä mua tai minusta peräisin, koska <laughs> kaiken mitä kirjailija kirjoittaa, niin totta kai ne on hänestä peräisin. Mutta se, että se hiuksetta, kussa ei ole sille tunnustuskirjallisuutta tai semmoista autofiktiota, jossa nyt paljastetaan kaikki, mitä, itselle on tapahtunut, vaan se on, se on romaani, jossa on ju juonia hahmoja. Mutta sitten että tavallaan, jos miettii sitä tietokirjaa, niin siinähän mä itse asiassa kirjoitin aika paljonkin semmoisia omakohtaisia pätkiä tai vähintään tein jotain ranskalaisia viivoja, että mitkä voisivat olla niinku relevantteja siinä. Ja tein sitten semmoista valintaa, että mi mitä, mitkä on tärkeitä kokemuksia, jotka niinku johdattaa lukijan siihen teeman pariin, ja mitkä on sitten semmoisia, joita jota syystä tai toista ei voi käsitellä. Ja se, että mä en siinä Tietokirjassa en käsittele esimerkiksi omia ihmissuhteitani ollenkaan, koska mä en koe, että kun mä kirjoitan faktaa ja lukijan pitää pystyä niin kuin luottaa siihen, että se, mitä mä kirjoitan, on totta, vaikka mä kirjoitankin omasta elämästäni, niin en mä voi siinä kirjoittaa vaikka jostain eksistäni, koska niin, kuin, niin, niin vaan ei voi tehdä. Ja siellä tietokirjassa on itse asiassa yksi sellainen kohtaus, mikä, mikä oli mulle ongelmallinen eettisesti, koska siinä on semmoinen ö, kohtaus, missä mä kerron, miten mä yritän tulla isälleni kaapista ulos. Ja isähän ei suhtautunut biseksuaalisuuteen tai ylipäätään seksuaalivähemmistöihin mitenkään erityisen positiivisesti, vaan aika ikävästi suoraan sanottuna. Niin mä olin kirjoittanut sen kohtauksen jo ja ö, pidin tärkeänä, että koska ihmisillä on ikäviä kokemuksia ja niin kuin traumojakin siitä, että vanhemmat suhtautuu seksuaalisuuteen niin ikävästi, niin mä pidin tosi tärkeänä avata itseäni siinä, että mulle on käynyt näin, että mä en vaan tuolta jostain kaukaa sääli näitä ihmisiä, jotka, joita vanhemmat hylkää tai näin. Mutta siinä kävi silleen, että mun isä kuoli sen kirjoittamisprosessin aikana. Ja mulla oli semmoinen aika pitkä pätkä, että mä mietin, että voiko mä laittaa sen kohtauksen, jos mä kuvaan isäni käyttäytyneen ikävästi. Siihen kirjaan, että onko se niin kuolleen, niin kun, miten voisi sanoa, ikävään valon laittamista. Ja just tämmöiset, mitä mun äitini ja mitä mun sisarukseni ajattelee ja näin. Mutta sitten mä niin päätin, että se on liian tärkeä kohtaus tavallaan sen biseksuaalisen identiteetin kuvaamisen ja sen biseksuaalisen kokemuksen kuvaamisen kannalta. mä en voi jättää sitä pois. Että mä jätän sen siihen ja sitten jos joku suuttuu, niin sitten suuttuu. Ja sitten mun täytyy vaan puolustaa sitä mun tekstin totuudellisuutta. Mutta eihän siinä sitten mitenkään käynyt, että ei mulla ole kukaan äiti tai sisarukset siitä mitään kommentoinut. Että kyllä ne on sen kirjan saanut, en tiedä onko ne sitä lukenut, mutta että mä koen tehneeni siinä oikein, vaikka mä siinä tavallaan kuvasinkin isää ikävästi. Vähän semmoisia ei, ei, se on välttämättä ikäviä tunteita, mutta semmoista ulkopuolisuuden tuntemuksia tulee siinä varsinkin tietokirjan loppupuolella, mm. missä kerrot sitten siitä, että siitä omasta matkasta, siitä, että kun tietoa on, haastatteluita on, syventymistä on. Ja sitten voisiko kuvitella, että jotenkin ikään kuin sen, sen kautta pääsee ikään kuin ytimeen. Mm -hmm. Niin siitäkin kirjoituksesta tuli ehkä sellainen käsitys, että on ikään kuin siirtynytkin sen tiettyyn periferiaan tai ulkopuolella tai jollakin tavalla ulkopuoliseksi. Mm -hmm. niin, niin se on ainakin sellainen teema, mikä minua kiinnostaa sitten, että kun varsinkin ehkä tällaista teemasta, kun – siihen liittyy semmoisia ajatuksia, että ehkä avonaisuus, suvaitsevaisuus, mm -hmm. tiedon lisääminen, niin sitten kuulostaa jotenkin nurinkuriiselta tavallaan, että ikään kuin sinulle sitten tämän matkan käyneenä sinä joudutkin sitten jollakin tavalla sinne ulkopuolelle tai jotenkin tällainen fiilis mulla mm -hmm. tulee. Joo, mä tosiaan se tietokirja loppuu semmoiseen lukuun, jossa kuvaan, miten, miten tavallaan biseksuaalisuus on identiteettinä muot, muot, muodostunut mulle vähän semmoiseksi oudoksi ja hauroaksi. Ehkä siinä on se, että, että niin kun sen väitöskirjan tekemisen aikana jo se ei liity välttämättä tietokirjaan enää niin tavallaan se semmoinen identiteettien diskursiivisuus ja se, miten niitä luodaan puhumalla ja kirjoittamalla, jotenkin tuli tosi selkeästi itselle. Että se ei ole välttämättä mikään, mitään, mikä on niinku meissä. Et meissä voi olla niin vaikka seksuaalista halua, siis meissä ihmisinä. Meissä voi olla kiintymystä toisia ihmisiä kohtaan, meillä, meissä voi olla rakastumisen tunteita. Mutta se, että millaisia identiteettejä me rakennetaan niiden tunteiden päälle, niin se on niin tosi vahvasti kulttuurista ja diskursiivista puheissa syntyvää, puheessa ja tekstissä syntyvää. Niin tavallaan siinä se, että samalla kun mä oon kirjoittanut, no väitöskirja oli melkein 500 sivua, niin 500 sivua sitä diskurssia, niin mä samalla kirjoitin itseni sitten sen ulkopuolelle tavallaan jollain tavalla. Se oli outo, outo kokemus. Että kyllä mä... Öö, olen biseksuaali ja sanon itseäni biseksuaaliksi, mutta mä olen hyvin tietoinen siitä, että se on tähän kulttuuriin ja tilanteeseen liittyvä termi. Että jos mä olisin tänä päivänä vaikka 20-vuotias enkä 48-vuotias, niin se sana voisi olla vaikka panseksuaali tai jotakin ihan muuta. Jotakin sellaista, mikä on vasta syntymässä, mikä ei vielä näy jossakin tutkimushaastatteluissa. Niin Voisi ehkä ajatella myös semmoisena lohdullisena ajatuksena siitä, että, että kun aikaa kuluu ja tieto lisääntyy ja kokemuksia lisääntyy, niin, niin silti voi olla sellainen ikään kuin etsiskelevä, tutkiskeleva, avoin mm. suhtautuminen myös siihen omaan seksuaalisuuteen tai miten sitä määrittelee. Mm. Että et, ei tule sellaista fiilistä ihmiselle, kun kuunnellaan, että hän tietää olevansa mm. biseksuaali. Minä en ole ihan varma, mikä minä olen, mutta joku muu tietää, pitäisikö minunkin tietää. Joo, ja sitten se, se, on mikä on ihan aidosti mun muuttunut, on se, että sille epävarmuudelle on ehkä tänä päivänä enemmän tilaa. Että se semmoinen, että identiteetti voi myös muuttua. Että se, että ihminen voi 60 korvilla huoma elänyt koko elämänsä heterona, ja sitten tulee sille, että en olekaan, onkin biseksuaali. Että se, se, on kyllä oikeasti myös tosi tärkeä alleviivata, että se semmoinen... Ei, ei tarvitse koko ajan tietää ja ei me tiedetäkään, että ne on harvassa ne ihmiset, jotka oikeasti tietää itsestään kaiken eikä koskaan ylläty mistään itsessään. Minkälaisen tilanteeseen ajattelisit, että joko Hiukset takussa tai Biapan seksuaalisuuskirja, toivoisitko, että ne löytyvät joulupukin kantista kaikille alle 25-vuotiaille? Minkälaisille ihmisille ajattelisit, että voisi olla hyvä tutustua tällaisen No hiukset takussa, kun se ilmestyi silloin 20, 27. toukokuuta oli meillä julkkarit, niin sehän oli silleen, että a, niin rannalle ja riippumattoon aurinkoon semmoista ihmissuhde luettavaksi öö. Niin mä sen ajattelin ja nyt voi vaatella, että sitten voi vaikka käpertyä kynttilän, kynttilän ja teekupin kanssa niin olohuoneen nurkkaan sitä lueskelemaan. Kyllä mä sanoisin, että se Hiukset takussa on semmoisille keski-ikäisille ihmisille, jotka on kiinnostuneita ihmissuhteista varmaan hyvinkin erilaisille ihmisille kuin jotka on lukenut vaikka mun, mun sitten edellisen roma romaanin, joka käsitteli ja sudeveri. Mutta sitten toi B ja panseksuaalisuuskirja, niin mä kuulin, että oli eräs 12-vuotias oli toivonut sitä viime vuoden joululahjaksi. Niin sitä, sitä voin kyllä niin kuin suositella ihan kaikille aiheesta kiinnostuneille pukin tai, tai ehkä mieluummin aikaisemmin, kun tässä on jouluun vielä pitkä aika, niin, <tosilta> niin, <tosilta> niin tota, siellä ihmiset nyt laittaa tätä tuota tilausta menemään, mutta ajattelevat myös, että no tänä iltana haluaisin ehkä tutustua johonkin näihin teemoihin tai, tai, tai vaikka sinuun, niin, niin olisiko netissä jotakin sellaista paikkaa, mihin heidät ohjaa, että menkää lukemaan täältä? No noi molemmat kirjathan on äänikirjoina ja sähkökirjoina luettavissa näissä lukuaikapalveluissa. Eli jos sattuu maksamaan sellaisen kuukausimaksua, niin voi mennä vaikka heti kuuntelemaan tai lukemaan, mutta sitten mun muita tekstejä on mun kotisivulla jennykangasvuo.com missä on tota myöskin linkkejä mun muihin teksteihin ja lehtijuttuihin ja kritiikkeihin, tämmöisiin. Ja sitten mulla on Instagram-handle on jennykangasvuo. Että et sitten kun on jotain esiintymisiä ja tämmöisiä, niin varsinkin sitten siellä voin ilmoitella niistä. Mm -hmm laita, laitamme nämä linkit tuonne jakson kuvaukseen, niin sieltä löytyy. Minulle tämä oli ainakin sellainen matka vähän semmoisen tuntemattomaan ja, ja hähmää on poistunut, <hysy> ne, ne, minä luulen, että, että sivukerrallaan maailma muuttuu ehkä toivottavasti hiukan paremmaksi. Mm. Minä kiitän Jenni kangasvoja, ei muuta kuin ensi jakso. Kiitos. Lisää kertojan ääntä osoitteessa aani.fi Voit muun muassa hakea vieraaksi, antaa palautetta ja lukea kirjoittamisesta ja kirjallisuudesta. Minä olen Jukka Aalho ja tämä podcast on osa Aalho Mediaa.